Kolmas lähtötotonnallisen toinen kohde on ryhmäeläimi verisille 2100 metriä. Siitä ovat poissa murot 4 Liivan Cliffe, 5 Di Luca ja 11 Barbara Spriha. Lähtö 3. Lähtöauto liikkeellä ja starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään, tasainen kiihdytys. 7 Beacon Boko yrittää ulkoa hakea kärkipaikkaa, sille vastaa 6 Wallander. Lähtöön laukkaa 9 Bleu Nui. Rintarinnan 6 Wallander, 7 Beacon Boko, ja Beacon Boko on puolustanut johtopaikan. 3 World Record Sweeper hakee paikan sen takaa. Näin 7 Beacon Boko ja taivaltamaan toista rataa ensimmäisenä, takanaan 8 Cicciolina Sisu. Ja nyt Cicciolina Sisu toista rataa eteenpäin. 1 Sundsvik Sangria on kolmas sisällä, toista rataa seuraavana 2 Axel Halman Rakoa, numero on 10 Kalle Corvetti, jonka takana 12 Pertuccio. Ja avauspuolikas mennään aikaan 14,5. Puolitoista kierrosta on totonallisen toisessa kohteessa matkaa maaliin ja kärkipaikalla jatkaa 6 Wallander. Se on kolmas suosikki Toto 4 peliin ja sen takana on nelosuosikki 10 World Record Sweeper. 8 Cicciolina Sisu on tämän rinnalla toisella radalla ensimmäisenä. 1 Sundsvik Sangria on kolmas sisällä. Kakkosuosikki 2 Axel Halm on toisessa ulkona. 7 Beacon Boko on kääntänyt puolestaan neljänteen sisälle. Ollaan kaartumassa etusuoralle. Etusuoralle tullaan ja tullaan numeron 6 Wallander johtaessa. Se otti tiukassa avauksessa, piti johtopaikan ja kellottaa nyt 1000 metrin aikaan 16,0. 18 toinen puolikas lähdetään viimeiselle kierrokselle. 10 Kalle Corvette on kolmas ulkona ja pelisuosikki 12 Pertuccio taivaltaa 14 rataa pitkin. 7 Beacon Boko sisään 4 sisälle, porukon päättää 9 Bleu Nui sisärataa pitkin. Tallikaarteesta on 800 metriä matkaa maaliin ja numeron 6 Wallander tahdissa mennään. Sen takana on 3 World Record Sweeper ja tämän rinnalla 8 Cicciolina Sisu. Viimeistä kertaa kaarrutaan takasuoralle. Suosikilla numerolla 12 Pertuccio on noin 30 metriä kärkeen matkaa, kun kärjessä viilettää 6 Wallander. Wallander kellottaa kolmannen puolikkaan väliajaksi 16,0 ja nyt iskee kiriin 12 Pertuccio ja maisema vaihtuu. Lähdetään viimeiselle 500 metrille 6 Wallander on kärkipaikalla. Sitä haastaa 8 Cicciolina Sisu on tehnyt vahvaa esitystä. Kolmatta kirii näiden tuntumaan 12 Pertuccio, kun on 3,5 metriä matkaa maaliin. Pertuccio on sisäpuolella 10 Kalle Corvette. 12 Pertuccio on edelleen vahvassa kirissä. Hyvä kirja tekee myös 10 Kalle Corvette ja sitkeä esitystä tekee toiselta radalta 8 Cicciolina Sisu, kun 6 Wallander väsyy. 12 Pertuccio jyrää kärkeen, kun on runsaat 100 metriä matkaa maaliin. 8 Cicciolina Sisu on sitkeä, vastaa sille. Ulkoa tulee 10 Kalle Corvette, se tulee kakkosmatsiin ja kirii kakkoseksi, ykköseksi 12 Pertuccio. Viimeiset 500 metriä 19,0. Ja tästä hetkestä 5 minuuttia neljännen lähdön päivän duon avauksen esittely.
ja voittajaesittelyssä on kolmannen lähdön Totonalosen toisen kohteen voittaja numero 12 Pertuccio. Hannu Torvinen ohjaksissa, Krista Pakkaleen valmentaa, omistajan skuderia Pertuccio talli Laukaalta, Kantolan tilaaja Ismo Kovanen ovat kasvattajat, voittoaika 17,0. Lämpimät onnittelut. Pertuccio, Hannu Torvinen, Krista Pakkaleen. Ja tästä hetkestä esittelyyn on aikaa 3 minuuttia. 3 minuuttia neljännen lähdön päivän duonavauksen esittely.